2K menikin jo rikki, mutta ei se mitään haittaa. Kiitoksia vielä kerran ihan sikana kaikille tilaajille. Nyt käydään läpi teidän laittamia kysymyksiä ja toivottavasti saatte mun vastauksista taas jonkun verran irti. Ensimmäisenä Niko B kysyy. Monta tuntia CSGOssa? CSGOssa yhteensä 470 tuntia. Siinä mulla ei ole mitään muuta käyttäjää ollut ja mä oon omistanut se ihan betasta asti. 2012, niin mitä sit tulee vajaa 70 tuntia vuodessa? Se selittää, minkä takia mulla on niin paska ränkki siinä esimerkiksi. Eli esimerkiksi viimeisen vuoden sisään mä oon pelannut 50 tuntia, mistä tulee joku 10 minuuttia viikkoa tai jotain. Niin jo ikäisenä pelasin eka kertaa CS, eli se oli silloin 2012. Mä oon silloin 15 ollut. Ja CSGO on tosissaan eka peli, mitä mä oon pelannut. Sen jälkeen mä oon pelannut Sourcea, ja sen jälkeen 1.6 jossain koulussa. Eli vähän tolleen menty niinku taaksepäin. Missä asut? Siihen vastasinkin aikaisemmin Helsingissä. Kuka sun lempipelaaja, jos suomalaisia ei lasketa? No, lempipelaaja on ehdottomasti Get Right, eli Christopher Get Right Aalesun Ninjasin pyjamasista. Ollut käytännössä alusta asti, ja todennäköisesti tulee olemaan vielä jatkossakin siihen asti, kunnes lopettaa uran. Toivottavasti se ei vielä pari vuoteen tapahdu. Mister Jalmari X kysyy, miksi väität, että oot Global Elite, vaikka Silver 2? Kysynpähän vaan. Itse asiassa mä oon Silver 4. Ja mun mielestä oli hyvä läppä heittää niin pikemmin videoihin. Global Elite logo. Mun mielestä se toimi ihan hyvin. Ja se oli hauska katsoa, että katsoiko jengistä niin tarkasti videoa, että ne ketin viimit kiinnittää siihen huomiota. Selkeästi katto. Tukes kysyy, ootko Global CS, jos oot, mikä oli rank up -reaktio? Korkein mihin mä oikin päässyt on joku MG tai joku Master Guardian 1 tai 2. Mä tyyliin saavutin sen rankin sen jälkeen pelannut puoleen vuoteen tai jotain. Abdul XD kysyy, tiedätkö itse mitään CSGO-trikkejä? Mä en tiedä mitään. Mä en osaa heittää normifläsyjä. Pitäis enemmän justiinsa tänä vuonna pelata paljon enemmän. Kiinnostaa enemmän katsoa, kun hyvät pelaa sen sijaan, että katsoo, kun itse mokaa. Sendo kysyy, mikä oli isoin yllätys Mörretten ekalla kierroksella? Se oli ehdottomasti Fnaticin 1-3 häviö ja saman tien ulos jo minoreitten kautta takaisin. Saa nähdä, miten joukkueelle tapahtuu, tuleeko hajoamaan, pelaako JW Crims siellä edelleen. Toivoisin vihdoin. Toisaalta Nipiltä menee nyt hyvin, mutta olen aina toivonut, että Nip ja Fnatic yhdistäisi niiden joukkueen. Sieltä tulee edes parhaimmat pelaajat molemmista yhteen ja ehkä se tapahtuu vielä tässä jossain tulevaisuudessa. Vertti Lietosaari kysyy, kuka sun lempipelaaja kaikista sekä ensistä tietenkin? Eli kaikista oli se Get Right ja ensistä ehdottomasti Allu. Allu on ollut mun lempipelaaja Mausista asti suomalaisista heittämällä. Ja totta kai kun katselee mitä tahansa haastattelua tai ihan peliä voiskomiin, niin se on aina parhaimmat jutut siellä. Todella taitava pelaaja, mutta tykkään eniten just siitä persoonasta. Oloneuvos kysyy MP Simple. Simple on heittonalan paras pelaaja. Tykkään tosi paljon sen persoonasta kans, mitä on niin striimejä ja striimihighlightteja katsellut. Hän ansaitsee omasta mielestä tällä hetkellä ehkä eniten niin majorin. Toivon, että se todennäköisesti ei tällä kertaa vielä tule, mutta tulisi sitten viimeistään ensi kerralla tai kahden vuoden sisään. Tesleepi kysyy, kerro sun top 5 lempi CSGO-tiimiä ja ketkä 2 tiimiä pääsee finaaliin majoreissa ja teet ihan hemmetin hyviä videoita. Kiitoksia tosi paljon ja toivottavasti tykkäät tulevistakin. 5 lempijengiä, ykkösenä tottakai Nip ihan heittämällä, tykännyt niistä aina 2014 asti kun aloin seuraamaan. Tokana tottakai Ense, sen takia että suomalaiset ja Allu. Ja kolmas jenginä Astralis, ihan vaan koska pelaa niin käsittämättömän hyvin yhteen joku joukkue. Kaikki flashit ja tapot ja kiertelyt kartalla on ihan sikakivaa katsottavaa. Neljäntenä olisi sitten varmaan Face Clan. Mä tykkään tosi paljon, miten Niko pelaa. Mä tykkään sit koko jengin brändistä ja muutenkin niin kuin organisaationa tällainen. Ja viidentenä varmaan Natos Vincere sitten Simplen ja Electronicin takia. Mä haluan, että nämä kaksi poikaa tulee voittamaan sen majorin vihdoin. Sen jälkeen Flint kysyy, ketkä sun mielestä top 5 parasta pelaa CSGOn olemassaolon ajalta? Mä en uskonut ränkätä näitä pelaajia, mutta sanon vaan, että 5 nimeä tässä. Get Right ja Forest ehdottomasti pelaa edelleenkin tosi kovalla tasolla. Get Right oli niin ylivoimainen CS on alussa. Et sen takia sä ansaitsee vieläkin sen paikan tällä listalla, vaikkei ehkä pari viime vuotta ole saavuttanut mitään isoa. Forest edelleen pelaa ihan käsittämättömällä tasolla. Mä en ymmärrä, miten niin vanha pelaaja pystyy vieläkin pelaamaan samalla lailla kaikkia aikoja parhaimpana. Sen jälkeen Device, joka aina unohdetaan näistä listoista, se on sika underrated pelaaja. Device on päässyt 5 vuotta peräkkäin top 5 HLTV:ssä parhaimpia pelaajien listaa. Sen jälkeen ehdottomasti Olofmeister pelannut ihan sika hyvin silloin Fnaticissa, vaikka nyt on enemmän support-rooli Faceissa. Silti koko aika tulee vaan menestystä joka joukkueessa. Ja vikaksi pelaajaksi ottaisin siihen vielä Shoxin. Kenias oli tosi lähellä, kuitenkin Kenias pärjää lähinnä vaan AWP:lla, niin mä haluan nostaa mieluummin Shoxin siitä yli. Shox on pelannut ihan sika hyvin. Ja on nyt taas tulossa uudestaan tämän uuden G2 lineupin kanssa. Jixer kysyy, minkä kaikkien pelien eSportsin seuraat, mitä pelejä pelaat?
Tällä hetkellä me seuraan vaan CS:ää, mutta tarkoituksena laajentaa Rainbow Sixiin. Ja sitten katsoa lähteekö Apex Legends tai joku kolmas peli kuitenkin, niin ottaa tohon noin, mitä alkaisin seuraahan päivittäin. Pelejä mä pelaan tällä hetkellä CS:ää jonkun verran. Ja tällä hetkellä en oikeastaan edes muuta. Et mulla on tosi vähän aikaa yleensäkään pelailla. Tulee jotenkin tosi vaikka yksi peli viikkoon tai yksi peli päivään pelattua, mikä tuntuu, että ei saa semmos kunnon grindia päälle, pitäisi vetää joku 5 peliä peräkkäin mieluummin. Eli Apex ja Rainbow Six on mitä yritän pelaa tulevaisuudessa. Jima kysyy, pelaatko tai seuraatko PUBG-skenee, tai tuleeko PUBG-aiheisia eSports-videoita? Se alkaa jo aika lailla kuolemaan, ja kun Fortnitekin on lähtenyt jo menettänyt suosiota, ja Apex Legends on nyt noussut, niin todennäköisesti siitä en tuu enää tekemään. Saa nähdä, jos se vielä pilkistää päätään, siihen saadaan joku hyvä liiga, saisi semmonen hyvän tasaisen alustan, niin sitten katsellaan uudestaan. R6Flash kysyy, voisiko jotain Rainbow Sixista tehdä, jos kiinnostus riittäisi? Siitä on ehdottomasti tulossa. Mä haluan ekas testaa sitä peliä ja pelailla vähän aikaa, että ymmärtää, mitä siinä näytöllä tapahtuu, ja sen jälkeen alkaa ihan pelejäkin katella. Ja haluaisin tosi paljon G2 eSportsissa tehdä jossain kohtaa Rainbow Six joukkueesittely. Kuitenkin Kantoraketti ja Juunas siellä pelailee. En ole heidän pelejä itse asiassa sen finaaliin, mitä nauhoitin viime videoon, niin lisäksi katsellut oikeastaan mitään. Where's My Gang At kysyy MP-nörttisarjan pelaamiskohtaukset. Mä en ole kattonut yhtäkään jaksoa, en YouTubessa, enkä sitten Yle Areenassa. Tarkoituksena on ollut tosi kauan, ne on ollut aina tuolla videosuosituksissa YouTubessa, mutta en ole ikinä vaan jotenkin tullut klikkailtua siitä, vaikka on ollut tarkoitus. Eli en osaa tähän vastata kunnolla. Tremppu kysyy, mikä on sun lempparipyssy? No oikeassa elämässä RK9 Femma totta kai, koska se on ainoita pyssyjä, mitä on päässyt ampumaan elämän aikana. Ja sitten sanotaan, että vaikka CS:ssä, niin se on AK-47, koska ne saa sprayata, niin siellä on helppo vetää noita one-tappeja. Sen jälkeen Gögö kysyy, jos sulle sanottaisiin, että pääset ensin, jos potkit yhden pois ja antaisit perustelut, niin kenet potkisit ja miksi? Mä sanoisin suoraan, että mä en potkisi ketään pelaajaa. Mä potkisin jonkun managerin sieltä pois ja lähtisin itse markkinoimaan sitä kaikilla niillä meemmeillä vahvemmin. Ja haluaisin tuoda vähän enemmän niin kuin sitä mainostusta vähän isommalle niin kuin näkyvyydellä. Lähtee vähän parempaa brändiä justiinsa T-paitojen muiden kanssani luomaan. Vähän tämmönen diplomaattinen vastaus. Allus kysyy, jos sulla oli mopo, niin mikä ja mikä auto? Mä en oikein omistanut mopoa, koska silloin kun oli siihen mahdollisuus riparin jälkeen, niin sanoin, että en mä sitä tarvitse, koska kaikki koulu ja muut, missä kävi, niin oli niin lähellä. Plus sitten jos johonkin pidemmälle vaikka keskustaan tarvitsi mennä, niin eihän sinne muulla kuin bussilla pääse, ettei sinne millään mopoilla voi mennä. Tuntui silloin, ettei tarvitse mitään mopoa just julkisten takia, ja tällä hetkellä sama juttu autonkin kanssa oli. En omista autoa, sen teki ihan vaan, että pääsee julkisilla helpommin ja itse asiassa jopa nopeammin. Niin kaikkialle, mihin tarvitsee mennä töihin ja sitten keskustaa ja muualle. Matu Jarvi kysyy, oletko käynyt missä maissa? Ruotsissa, Virossa, Latviassa, Englannissa, Kreikassa, Kefalonia ja Roodoksen saarilla, sitten Espanjassa, Kanarian saarilla, Italiassa ja Kiinassa. Siinä taitaa olla kaikki. Karjala kysyy, tuleeko paljon YouTube money? Mun kanavahan ei tällä hetkellä oo partneri YouTuben kanssa, eli en saa tällä hetkellä mitään rahaa. Aikaisemminhan mulla on ollut englanninkielinen kanava, mistä mä sain kyllä mainostuloja noin $150 kuussa, mutta sen jälkeen alkoi tulee liiaiset paineet siitä, että piti aika uploadata sinne, ja kun ne videot vaati liikaa työtä, joten se kaatui sit siihen. Eli on aikaisemmin tullut YouTube-mani, vaikka ei just tällä hetkellä tuukaan. Ja viimeisenä Hessus kysyy, tärkeimpänä tietenkin, milloin lisää Minecraftia? Toi Minecraftihan on itse asiassa esimerkiksi tammikuussa se oli suositumpi peli kuin Fortnite. Eli se todennäköisesti saattaa mennä ohi tänä vuonna, jos Fortnite jatkaa laskua ja Minecraft lähtee taas takaisin ylöspäin. Voi olla, että siitä jopa tulee videota. Katsoo vielä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Kiitoksia edelleen ihan sikana kaikille tilaajille ja positiivisista kommentista. Meillä on taas noussut tilaajat siitä ensimmäisestä videosta, joten tervetuloa vaan mukaan uusillekin. Ja nähdään seuraava video parissa. Moi moi!